Kolmio juttu, kiitos Ella-Pulla. Eli täällä on uhri, hyökkääjä ja puolustaja. Ja tää on semmoinen kolmio, mikä meidän pitäisi, oli valkoinen päivänkoira, mitä meidän pitäisi tunnistaa meidän omista vuorovaikutustilanteista. Eli mihin sä hakeudut tässä kolmiossa, kun joskus uhri, ihminen, joka yleensä on uhri, niin kuin näissä ihmissuhteissaan, niin kokee, että joku hyökkää häntä kohtaan, niin hän ei itse koe, että hänen omat tunteet on valid, niin hän hakee kolmannen ihmisen puolustamaan itseään tätä hyökkääjää kohtaan. Ja silloin me imeydytään tämmöiseen kolmioon, jossa on tämä hyökkääjä, joka ei edes välttämättä tiedä olevas hyökkääjä, mutta uhri on ehkä tehnyt itsestään uhrin. Ja tämä puolustaja, jotka monesti on hoitoalan henkilökuntaa. Esimerkiksi saattaa tulla, että meillä tulee tänne joku lapsi, joka on silleen, että mua kohdellaan ihan kamalasti kotona. Että mun vanhemmat tekee tätä ja tätä ja tätä, please auta mulle. Ja mä ajaudun tähän kolmioon silloin. Mä menen tähän puolustajan rooliin ja menen silleen, että noniin, mäpäs menen nyt puolustamaan tätä ihmistä tästä kauheasta tilanteesta. Ja sitten saattaa ehkä paljastua, että ei sillä lapsella olekaan kauhea niin kuin kotiolo, mutta hänellä on huono kiintymyssuhde. Ja tämä on tämmöinen kolmio, millä hän hakee sitä vuorovaikutustilannetta ihmisiin. Ja hän tässä kolmiossa aina ajautuu tähän uhrin rooliin. Mutta toi puolustajat monesti on tätä. Ja sitten tämä on tärkeä, jos me tunnistetaan elämässämme tämmöisiä kolmiomalleja, niin huomata, että mihin kohtaan tässä kolmiossa me ajaudutaan. Ja sitten se on myös tärkeää, kun me ajaudutaan tähän kolmioon, niin se uhri monesti kääntää sen puolustajan jossain vaiheessa hyökkääjäksi. Koska tämä puolustaja, niin se yleensä pettyy siihen puolustajaan. Että se ei olekaan parantanut hänen elämäänsä, se ei olekaan puolustanut tarpeeksi, joku asia siinä. Niin yllättäen se kääntääkin sen puolustajan hyökkääjäksi ja alkaa tälle alkuperäiselle hyökkääjälle kääntää tätä puolustajaa hyökkääjäksi. Ja sitten tämä kolmio vaihtuu. Mutta ja se on täällä puolustajalla tosi rankka paikka yleensä, kun se on siellä, what the fuck. Mutta tää oli mun mielestä kiinnostava tää kolmio, ja se on kuulemma, sitä ei opeteta Pride-koulutuksessa, mutta pitäisi opettaa, koska mäkin siis tunnistin elämässäni tämmöisiä tilanteita. Ja mä tajusin, että mä oon ollut tässä kolmiossa silloin, koska mun miehellä on ollut tapana deittailla just naisia, joilla on ollut ihan kauhea parisuhde just, niin hän tulee tähän puolustajaksi. Mutta mun pitäisi laittaa kehitys niin kuin tutkia sitä lisää, koska mä olin tosi silleen se oli joku kolman mun mielestä. Joo, koska mä itse tunnistin siitä kyllä, ja sitten mä olin silleen, että kyllä mä oon mun mielestä ollut niinku, just tässä parisuhteessa, mä olin tässä uhriroolissa, mutta mä ajattelin, että tää ei ole semmoinen rooli, mihin mä yleensä ajaudun. Että yleensä mä oon tässä puolustajan roolissa, mutta autistina tää on kyllä tosi vaikea, koska mä yleensä en halua puuttua ns. Muiden asioihin, vaan mä oon silleen, että kun ihminen, esimerkiksi kun meillä tuli tää tyyppi, joku lapsen kaveri, joka on silleen, että mulla on ihan kauheat kotona. Niin sen sijaan, että mä oon silleen, että kauheata, ja sitten mä rupean soittelemaan se vanhemmille ja ajaa tätä asiaa. Niin sen sijaan mä sanoin, että voi ei, että miksi susta tuntuu täältä, että pitäisikö sun, ja se on ainoa oikea vastaus tähän kolmioon, että me ei aleta tekemään tätä kolmioon, vaan me tosiaan ollaan sille uhrille silleen, että pitäisikö sun keskustella tämän kanssa, ja just sitä mentalisaatioa. Kiitos Yrjö. Siis itse asiassa mä kuulin tämmöistä eilen, mutta tämän kolmannen kolmion, mutta mä oon lukenut kaikkea muuta siis ympärillä. Eli sosiaalisuudesta lukenut tosi paljon, niin sen takia tämä kolmannen kolmio niin kuin sujahti tänne. Ja oon itse niin kuin ollut
niin kuin, nyt pohtinut omaa elämääni tämän kolmion kannalta ja just miettinyt sitä niin kuin autistisen näkökulmasta, että mun on tosi vaikea aina tämä kolmio olla. Ja mä mietin, että onko se syy, miksi teini-ikäisenä mulla oli myös vaikeaa, koska näitä kolmioita on tosi paljon teini-ikäisillä, varsinkin teini-ikäisillä tytöillä. Että joku yhtäkkiä aletaan puhua, että tämä tyyppi on puhunut musta pahaa tai jotain tämmöinen kolmio, tietysti. Joku alkaa puhua pahaa siitä kolmannesta tyypistä ja sit sä puolustajana ryhdyt. Tämmöisiä kolmioita tosi paljon teini-ikäisinä, mutta mä en tajunnut niitä kolmioita. Mä en ikinä ryhtynyt puolustaa ketään, kun mä oletin, että kun joku tulee valittaa mulle. Karpman, joo, just toi. Moikka, kiva kun olit. Hyvä, siis sä tiedät. Niin, siis mun oli tosi vaikea niin kuin, ikinä ryhtyä siihen, koska mä vaan yritin keskustella tämän uhrin kanssa, että no niin, voisiko sen syyt olla näin ja näin ja näin, tiedättekö te? Mutta tää on ihanaa, Mona. Me opitaan toisiltamme lisää. Ja sit Karpman. Mä mietin just, että se oli joku koolla alkava, mutta se oli se karppi. Mä ajattelin, että se oli joku kala. Mutta se oli hyvä. Mut joo, mun varmaan täytyy, kello on 10, mun täytyy tehdä mun Covet Fashion. Jos täällä on muita, jotka tekee Covet Fashion, I'm sorry for you. Se on koukuttava peli. Ja just se, että siellä tulee joka päivä ne haasteet, ja ne on pakko me tekemään. Mä jossain vaiheessa häpesin sitä niin paljon, että mä pelasin semmoista lasten peliä. Mut nyt mä oon silleen, että I'm fine with it. Niin kauan kuin mun sisko Berghainin jonossa pelasi Covet Fashionia. Oi, tosi kiva hönö. Mun pitää siis lukea ne kaikki, koska mä oon kuullut tästä eilen. Ja sit mun mentori oli just silleen, että tää pitäisi olla niin kuin tosi vahvana opetuksena just kaikissa näissä sijaisperhevalmennuksissa, mutta ei oo. Niin hän just kehotti mua, että lue siitä enemmän. Sugar Crushi. No joo. Mä pelasin jossain vaiheessa Angry Birdsia, mutta se oli vaan hetken aikaa. Onneksi en jäänyt siihen samalla tavalla kuin Covet Fashioniin. Päivää. Mulla on itse asiassa tosi hyvä fiilis, mutta pitää mennä tekemään mun Covet Fashion ja siivota. Meillä tulee tänään Helsingin uutisten toimittaja kuvaamaan ja haastattelemaan ja täällä on aika kauheata. Hei deitä! 260 leveli. Hänellä on kyllä